No niin, testissä olisi seuraavaksi tosiaan tällainen tuote, jonka Kuopion Makekin testasi, eli Monster Rehab. Tuli äsken piipahdettua tuolla Prismassa päin ja tällainen 500 millilitran tölkki maksaa 2,15 siellä. Tee, sitruunamehu, energy, hiilihapoton. Ei mitkään hirveän hyvät odotukset oo. Koska yleensä nämä hapottomat tuotteet ei ole mitään hirveän hyviä mielestäni. Hypotoninen hiilihapoton energiajuoma, joka sisältää tauriinia, L-karnitiinia, kofeiinia, ginsengiä, B-vitamiineja ynnä muita mielenkiintoisia. Ja valmistusaineet tällä on puhdistettu vesi, sitruunamehu tiivisteestä 5%, glukoosisiirappi, tauriini, happamuuden säätöaine, monokaliumfosfaatti ynnä muuta mielenkiintoista. Mut joo, tuoksutestin kautta maistelemaan. Mielestäni lähinnä korostuu tuo sitruunamehun tuoksu. Sit maistetaan. Sitruunamehulle maistuu lähinnä mielestäni ja nimensä mukaan hapotonta on. Ehkä siinä hivenenkin myös tuo teen maku vivahtaa, mutta enimmäkseen mielestäni tuo sitruunamehun maku. Otetaan vielä. No jaa. Eipä tästä taida kyllä meikäläisen suosikkijuomaa tulla. Kuopion Makelle vaan terveisiä, että samaa mieltä on sinun kanssasi. Tölkin ulkonäkö on ainakin ihan jees, mutta sisältö ei ole mitään hyvää, eli taidan pistää 2/5 tälle arvosanaksi. Tuskinpa tuun toistamiseen ostamaan tätä. Joo, 2/5 tosiaan tälle Rehab-tuotteelle. Näkyyhän vähän pisaroita tuli tuulilla siinä. Varmaan kameraankin näkyy, joten se. Siinä on tosiaan matonpesupaikka, jossa on tullut aina välillä kesäisin käytyä mattopyykillä. Joo, mutta eipä tässä tosiaan tämän erikoisempia, niin näihin rehab-kuviin. Täältä tähän.